Heippa kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä olen tosiaan Etana E. Ja tällä videolla mä esittelen ja kerron, että miten mä sydämeni jatkaa matkaa biisissä. Se loppuosaan pystyn laulamaan voi voimakkaammin koskettavasti. Ja sitten, että miten mä laulan sen hempeämmällä äänellä koskettavasti. Esittelen me tästä nyt. Kohtapuoli, nimet. Rakkaus, se poistaa pelkoni, ja olet täällä sydämessäin. Sydämeni tule aina seuraamaan, missä ikinä sä oletkin. Olet täällä sydämessäin, sydämeni tule aina seuraamaan. Sitten mä näytän, että miten se menee hempeämmin koskettavasti. Rakkaus, se poistaa pelkoni. Ja olet täällä sydämessäin, sydämeni tule aina seuraamaan, missä ikinä sä oletkin. Olet täällä sydämessäin, sydämeni tule aina seuraamaan. Noin ne menee. Mutta jos tykkäsit videosta, niin paina peukku päälle ja tilaa ihmeessä kanava. Ja heippa, nähdään seuraavassa videossa.